juttu. Mun täytyy tietää mahdollisimman paljon näistä ennen kuin mä uskallan tehdä mitään ratkaisua. Ja mä oli sellainen pelko, että jos mä teinkin väärän ratkaisun, että se meneekin sitten niin kuin väärin tämä minun ratkaisu. Ja mä kyselin niitä pari tuntia sen kokouksen jälkeen vielä saarnamieheltä siinä. Ja sitten mä sille sanoin, että no mitä minun pitää tehdä, että minäkin pääsin sisälle näihin oikein näihin hengellisissä asioihin. Sillä mä tiesin, että minä en ollut sisällä näissä hengellisissä asioissa vielä. Halu oli, mutta ei ollut voimaa eikä ollut päässyt niin sisälle. Niin. Hän sanoi se saarnamies minulle, että ei sen tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa vain vastaan vapaaehtoisesti Jeesus. Ja niin se kysyi, tahdoksa ottaa. No mä, että kyllä mä tahdon ottaa. Ja niin me pelkistettiin sitten siinä rukoushuoneen edessä siihen penkkien viereen ja se rukoili minun puolesta. Ja julisti Jeesuksen nimessä ja veressä on synnit anteeksi, niin mä tunsin oikein sisimmässäni, että nyt niin kuin sellainen paine olisi lähtenyt niin kuin pois minun harteistani. Ja sellainen, tuli heti sellainen, että nyt mä olin löytänyt sen, mitä mä olin kauan etsinyt. Ja kun mä siitä lähdin sitten kotiin ajelemaan, niin mä ajattelin, että täytyy myös kertoa tästä asiasta heti vaimollani. Ja niin mä kerron siitä asiasta vaimolla, että mä tein tällaisen ratkaisun, kun mä olen elämäni Jeesukselle ja lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Ja se katsoi mua vähän pitkä ja ajatteli, että hän jälkeenpäin on kertonut siitä, että kyllä se menee ohi, kun muutaan päivää on. Että tämä on taivopulainen pouhutus tai joku semmoinen ihmeellinen homma. Että kyllä se sitä tasantuu taas, kun se menee muutaan päivän ohi. Mutta kiitos Jumalalle, ei ole mennyt vielä ohi, että on vielä tänäkin päivänä saanut olla uskossa ja todistaa Jeesusta. Tuolla kun kiertän eri paikoissa, työpaikalla ja kilpailukentillä tuolla olen, niin siellä saa todistaa Jeesuksesta ja sitä mä tahdon tehdäkin niin tästä eteenpäin, että se on kaikkein tärkein asia ihmisen elämässä, että pistää asiat Jumalan kanssa kuntoon, sillä meillä on muuta mahdollisuutta, ellei me ota Jeesusta vastaan henkilökohtaisesti, niin päästä isän tykö. Siinä oli kestävyysjuoksuja. Karl Maningan todistus, tätä YouTubesta löysin. Tämä on varmaan tehty 80, eikö Moskova-olympialaiset ollut 80, niin sen jälkeen pikkasen. Karl Maningan tosiaan oli kympillä ja vitosella mitaleilla, en nyt muista kumminpäin, että oliko vitosella opeella vai pronssilla. Kumminpäin meni, mutta viimeisiä suomalaisia kestävyysjuoksumitaleita olympiatasolla. Ja tässä Karlo Maanikka kertoo sitä omasta uskoontulostaan. Ja löysin tämän tuolta. Siitä löytyy myös sitten uudempi semmoinen todistus. Kauhajoen helluntaiseurakunnassa on ilmeisesti vaikuttanut tai käynyt Karlo Maanikka. Otin tämän tuosta vähän niin kuin avaus tämmöiseksi jutukset tähän aiheeseen, kun olen uskoaihetta nyt sitten käsitellyt tämän oman elämäntilanteen lisäksi parilla viimeisellä videolla, niin viime viikolla teidät nyt sitten aika nopeasti tulee toinen video, mutta vähän mietin, että pitäisikö sitä uskontulosta vielä jotakin kertoa tai tämän tyyppisestä, tai kuinka tulla uskoon, niin tuossa se oli oikeastaan mainittu, että kädet ristiin ja rukoileminen ja sitten Jeesuksen vastaanottaminen elämään ja siirrytti sitten myös niin pyydät apua ja tunnustat omat syntisi ja uskot sitten sen, että Jeesus on niin syntien puolesta kuollut ristillä ja tämä liittyy tähän uskoontulon niin asiaan. Ja ajattelin, että tämän vielä tuon esille, että jos joku kysyy tai on kiinnostunut tai tämän näin poispäin, voin vaan antaa keskusteluapuakin, jos joku haluaa. Mutta toinen aihe, mikä tuli myös mieleen tässä, niin on tämmöinen kiitollisuusaihe. Että kaikista tämmöistä vastaankäymistä huolimatta, niin pyrin olemaan kiitollinen. Ja uskon, että tämä usko auttaa siihen, että on niin kuin, kiitollinen siitä, mitä niin kuin tällä hetkellä on. Ja
sen tämä rukoilemisasia, mistä viimeksi tämäkin puhuin, niin tämä on kyllä keskeinen osa tämmöistä kristillistä tämmöistä peruselämää, eli että kiittää Jumalaa, vaikka vastoinkäymisiä olisikin, niin kiittää niistä asioista, mitä on. Ja tänään oli ihan mukava 24 kilsan pitkä lenkki Tommi ja Jaakon kanssa. On kiitollinen siitä, että nyt on parina sunnuntailenkkinä ollut tuota lenkkiseuraa. Itselle se on vähän niin kuin rukousvastaus ollut sekin, että toivotaan, että jatkossakin kaveria löytyisi lenkille. Että on aika paljon yksikseen juossut ja vähän pyytänytkin tuota lenkkikaveria, mutta ei oikein tahtonut löytyä. Että aikaisemmin oli semmoisia lenkkiporukoita, mitä nyt on melkein 25-30 vuotta juossut ja Jyväskylässä asunut 2000-luvun alusta lähtien, niin on enemmän semmoista tuota sosiaalista lenkkiporukkaa tähän asti, mutta nyt sitten vähän on ollut hiljaisempaa viime vuodet, niin täällä on itsellä niin rukous vastaa sitä, että saan kaveria lenkille. Toki on sitten ymmärtänyt elämäntilannetta ja varmaan haluakin sitten vähän sillä tavalla olla hengessä mukana. Kiitollisuus on yksi tärkeä tämmöinen osa tämmöistä kristityn elämää ja se auttaa niin kuin henkisesti monella tasolla. Kahramaninka oli tuo yksi urheilija. Tuossa nyt on tämmöinen Se löytyi-kampanja ollut tuossa viime vai edellistalvena. Siinä oli Jyväskylän Helluntaiherrankin yksi semmoinen usko- ja urheilutapahtuma. Siinä oli niitä urheilijoita. No tämä Totti, nyt tämä koripalloilija nyt ehkä tuli mieleen ensimmäisenä. Oli se Laura Salminen, se nykyaikainen viisinottelijakin oli sitten urheilijaedustajana siinä tapahtumassa, mutta urheilijat on ainakin aikaisemmin ollut tämmöisiä niin kuin uskonkertojia ja urheilulla on semmoinen merkittävä asema yhteiskunnassa, että urheilta kuunnellaan. Tämä Kaarlo Maanikahan tosiaan tunnusti sitten sen veridopingin käytön ilmeisesti Moskovan olympialaisten jälkeen, olisiko siinä sen uskontulon jälkeen, että oma tunto kolkutti siinä asiassa ja tällä videolla sanoi, että hän sanoi, että kun oli uran huipulla ja oli vähän semmoinen tyhjä olo sitten mitalien jälkeen ja oli semmoista eri puraa, varmaan liittyy tähän dopingin tunnustamiseen, että toista olisi sitä mieltä, että ei olisi pitänyt ja taas hän koki, että sai mitalit pitää ja näin poispäin, mutta uskon, että Suomen kansa niin kuin piti niin kuin tämmöistä niin kuin moraalisesti hyvänä asiana, että tunnusti käytön ja tämmöinen tärkeä joillekin ainakin nämä kestävyysjuoksun saavutukset. Että otin sen takia tässä tämän esille, pistän tuohon jonkun linkin tähän videoon, että voi käydä tämän Kaarlo Maaningan puheen. Se on 8 minuutin puhe, niin voi käydä katsomassa. Toinen, mikä tässä nyt on viime aikoina ollut mielessä, on tämmöinen niin kuin uskontokasvatusaihe. Täällä aika lailla maallistuneessa Suomessa eletään ja uskonnon merkitys jollakin tavalla pyritään minimoimaan. Ja siihen liittyy tämä vanhempien kasvatus, lasten kasvatus, että mitä he niin opettaa kristillisistä perinteistä ja muista lapsilleen. No, tämä on yksi asia, mikä tässä mielessä on ollut, että kannustan, että pitäisi esillä sitä uskoa, uskontoa, kristinuskoa, näitä tämmöisiä perinteitä ja muita. Että koulukaan ei enää, uskonopetus ei ole semmoisen tunnustuksellista. Toki sitä elämänkatsomustietoa ja muuta on pystynyt ennenkin opiskelemaan, mutta ilmeisesti niin nämä nuoret eivät välttämättä edes tiedä, että minkä takia joulua vietetään ja näin pois. Tänään tosiaan kolmas adventti tuolla taustalla on oma kynttelikkö. Meillä on kissoja, niin ei voi kynttilöitä oikein, mutta minulla on kissoja, niin ei voi kynttilöitä oikein, tai meillä on, ne on Hannan kanssa yhteisiä, niin ei voi poltella, mutta pientä joulu tämmöistä aiheesta. Ensi viikollahan se sitten tosiaan on, ja joulunkin liittyy paljon odotuksia, ehkä tämmöisiä negatiivisiakin tunteita, että yksinäisten juhlahan se on, että silloin se kolahtaa kyllä kaikista koviteen se yksinäisyys. Niillekin välttämättä ei ole hirveästi ystäviä. Niilläkin ne taas on, niin se on taas oikein mukava varmaankin. Jahas, kissa haluaa tulla kyyli, otetaan se. Että niilläkin on ystäviä, niin taas joulu on semmoinen
varmaan hyvinkin mukava tapahtuma. Perussanoman lisäksi on tätä yhdessäoloa ja tämmöistä lahjan antamista ja syömistä ja lepoakin on, joillakin on toki ressiä, mutta joulu on tämä yksi kristinuskon perusasia. Eli Jeesus syntyi silloin suunnilleen joulun aikoihin ja siihen on kohtuu tuttu varmaan tämä joulun tarina ja kaikki tämmöiset asiat, mutta uskoon tulo oli yksi aihe, mistä tänään niin halusin tosiaan puhua ja sitten tästä uskosta ja sitten näistä perinteistä siinä määrin, että uskoa pyrin pitämään omalta osaltani niin esillä. Otin tuossa tätä Raamalla. Isä on tosiaan helluntaiseurakunnan saarnaaja, ollut pastori pitkään, niin laittoi mulle WhatsAppiin tämän roomalaiskirje 10. Täällä on muun muassa tämä, että odotus. Miten he voivat huutaa avuksi sitä, johon eivät usko? Kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Kuinka he voivat kuulla, ellei kukaan julista? Tähän se liittyy tämä kristin uskon julistaminen, eli esille tuominen. Kuinka kukaan voi julistaa, ellei häntä ole lähetetty? Onhan kirjoitettu, ihanat ovat ilosanoman tuojan askeleet, eli tämä uskon kertominen. Puhutaan evankelioimisesta, että se on niin kuin tärkeä asia, niin haluan tällä omalla kanavalla, onko enää paljon puhetta näistä aiheista tulossa, niin halusin tämmöisen lyhyen videon tehdä ja pitää tämän uskon asian niin kuin esillä niin kuin omalta osaltani. Tähän asti en ole paljon puhunut, mutta tosiaan itse olen tullut uskoon vähän silleen, kun no vanhempien kautta joskus semmoisen uskonratkaisun tehnyt tuossa. En nyt tarkkaa päivämäärää tiedä tai jotain muista. Joillakin se on konkreettinen päivämäärä, niin kuin Karlo Maaninka tuossa puheessa sanoi, mutta tärkeä on tämä kristinuskossa tämä, että tekee semmoisen niin olennaiset päätöksen tai ratkaisun, että haluaa niin kuin seurata Jeesusta. Mutta tämä on tämä omalta osalta tässä sitten tämä, että pidän asiaa esillä ja kerron tästä mikä on ollut itselle nyt varsinkin tämän eron yhteydessä tämmöinen kriisin paikka ja sitten se, että uskosta on saanut apua ja tietyllä tavalla niin vastauksia tai lohtua ainakin tähän kiitollisuus on semmoinen, mikä on huomannut, että auttaa tässä, että nukuttaa ehkä paremmin ja hyvä omatunto liittyy tietenkin siihen, että nukkuu ehkä hyvin, ei suoraan siihen, mutta osittain ainakin omalla kohdalla. Mutta taas tämmöinen uskoaiheinen video menen tässä seurakunnan joulujuhlaan sitten aika pitkän tauon jälkeen tässä tunnin päästä ja pistän tämän YouTube, jos ei ole sen kummempaa editoitavaa tällä videolla. Tämä kuvattiin tuolla GoPron kameralla nyt eikä puhelimella. Että, miten ääni tulee tai miten kuva tulee. Mutta muuten niin kolmatta adventtia, hyvää joulun odotusta ja muistakaa nämä tämä kristinuskon perusasiakin pitää mielessä ne joulun aikana. Morjesta!